munkin puolesta hyvää huomenta. Mä tosiaan puhun siitä, että miten maahanmuuttajalasten saamat, maahanmuuttajavanhempien saamat kotoutumissuunnitelmat vaikuttaa heidän lastensa koulutusvalintaan. Ja tässä on taustalla nyt se, että muutama vuosi sitten tehdyssä tutkimuksessa havaittiin, että OECD-alueen ja Suomen lähialueiden ulkopuolelta muuttaneiden maahanmuuttajaperheiden lapsista alle puolella oli toisen asteen tutkinto 23 vuoden ikään mennessä. Kantaväestöllä tämä toisen asteen tutkinnon suorittaneiden osuus on paljon isompi. Ja tässä on aivan huomattava ero. Tässä on tietysti hajontaa myös täällä kantaväestön keskuudessa, mutta jos ajatellaan, että nyt kun työelämä muuttuu ja koulutuksella tulee todennäköisesti olla yhä isompi merkitys, niin kuin tässä on nyt puhuttu jo useampaan otteeseen, niin tämä on asia, mihin selkeästi pitää kiinnittää huomiota. No, lasten koulutusvalinta on tietysti asia, johon vaikuttaa monet seikat, ja kuten Janikin tässä jo totesi, niin perhetaustalla on iso merkitys. Että jos me huomioidaan esimerkiksi vanhempien sosioekonomista asemaa, niin nämä erot pienenee tietysti, mutta ne ei häviä kokonaan. Tämä koulutusvalinta, sit jos me halutaan siihen vaikuttaa, niin tästä tietysti seuraa se, että me voidaan vaikuttaa siihen joko vaikuttamalla näihin lapsiin itseensä, tai sitten pyrkimällä vaikuttamaan tämän perheen kautta. Nyt sitten kuitenkin usein, kun me tehdään jotain muutoksia siihen, miten toimitaan, koitetaan esimerkiksi kokeilla jotain tapaa, millä me autetaan vanhempia lapsia, niin että pyritään esimerkiksi lisäämään lasten kouluttautumista, niin usein se ongelma on se, että me tehdään se sellaisella tavalla, että me ei pystytä jälkikäteen ollenkaan arvioimaan, että mitä näille lapsille olisi tapahtunut, jos he ei olisi ollut tässä toimessa mukana. Eli me ei pystytä sanomaan oikeasti, kuten Hanna tässä totesi, että mikä tässä on niin syy-seuraussuhde. No, nyt meillä on tällä kertaa sellainen onnentila, että meillä on tämmöinen tilanne, että me pystytään jälkikäteen arvioimaan. Eli joskus ihan vahingossa syntyy tämmöisiä tilanteita, että meillä on, me tehdään joku toimenpide ja me pystytään sitä jälkikäteen sitten katsomaan, että mitkä ne vaikutukset on. Ja tuossa 90-luvun lopulla säädetty kotouttamislaki oli just tämmöinen niin kutsuttu vahinko, jonka ansiosta me pystytään nyt sitten tarkastelemaan tämän kotoutumissuunnitelmien pitkäaikaisvaikutuksia. Eli tämän lain siirtymäsäännöt oli sellaiset, että ennen tiettyä ajankohtaa Suomeen saapuneille ei tarvinnut laatia kotoutumissuunnitelmaa, mutta jos saapui Suomeen tämän tietyn päivämäärän jälkeen niin sitten, ja oli työttömänä tai toimeentulotuella, niin sitten piti laatia kotoutumissuunnitelma. Eli tässä tapauksessa me pystytään sitten käyttämään näitä, jotka tuli vähän ennen tätä päivämäärää ja verrokkiryhmänä näille, jotka saapuivat sen jälkeen. Ja nämä kotoutumissuunnitelmat on sellaisia, että kunnan, TE-toimiston ja tämän maahanmuuttajan kesken niin tehdään suunnitelma, jonka perusteella koitetaan sitten auttaa tämän maahanmuuttajan ja hänen perheensä kotoutumista. Nämä usein sisältää esimerkiksi jotain kielikurssia, työvoimapoliittisia toimenpiteitä, siellä voi olla käydä läpi, että pitäisi mennä omaehtoiseen koulutukseen, tai sitten voidaan antaa ammatinvalinnan ohjausta ja tällaista. No, mun kollegat Matti Sarvimäki ja Kari Hämäläinen on jo aikaisemmin näyttänyt, että kotoutumissuunnitelmat nosti selkeästi maahanmuuttajien tuloja ja vähensi heidän saamiaan tulonsiirtoja. Ja nyt meidän on sitten tarkoitus katsoa, että miten tämä vaikutti heidän lastensa koulutusvalintaan. Eli tässä on taustalla just tämä, että me tiedetään, että perheen taustalla, perheen tulotasolla, että se ennustaa koulutusvalintoja ja tutkinnon suorittamista. No, tässä me ollaan nyt sitten, kun me ollaan katsottu koulutusta ja koulutusvalintaa monelta eri kantilta, niin me ollaan tässä tiivistetty se sitten yhteen muuttujaan. Eli tässä katsotaan, että minkälaisia tuloja 35-vuotiaana ennustaa 27-vuotiaaksi saavutettu koulutus. Ja nyt tässä verrataan sellaisia lapsia, joiden vanhemmat saapu maahan ennen tämän lain asettamaa päivämäärärajaa ja sen jälkeen. Eli tuon pystyviivan oikealla puolella olevien lasten vanhemmat, heidän piti saada kotoutumissuunnitelma, jos he olivat työttömänä tai toimeentulotuella 3 vuoden kuluessa maahan saapumisen jälkeen. Ja sitten taas tämän pystyviivan vasemmalla puolella näiden vanhemmille ei tarvinnut kotoutumissuunnitelmia laatia. Nyt nämä pystyakselilla täällä on ennustetut tulot, ja nämä pallukat kuvaa sitten tämmöisiä 2 kuukauden tarkastelujaksoissa laskettuja odotusarvoja, keskiarvoja, ja sitten nämä viivat kuvaa tämmöisestä lokaalista lineaarista regressiosta laskettua odotusarvoa. Ja kun katsotaan nyt tuossa just tuon pystyviivan kohdalla rajalla, niin tuo käyrien ero kuvaa nyt
tätä kotoutumissuunnitelmien vaikutusta. Tässä on sitten taustalla, kun tässä on nyt ennustettu tulot, niin tässä on taustalla sitten muutoksia näiden lasten koulutusvalinnoissa. Eli vanhempien saamat kotoutumissuunnitelmat esimerkiksi lisäs todennäköistä kirjoittaa ylioppilaaksi ja olla opiskella ammattikorkeakoulussa. Nyt sitten, jotka katsotaan, että kehen tämä kotouttamislaki vaikutti, niin me nähdään, että se nimenomaan vaikutti näihin heikommassa tilanteessa oleviin perheisiin. Eli tässä on nyt nämä palkit kuvaa, tämä vasemmalla oleva palkki kuvaa ennustettuja tuloja ilman kotoutumissuunnitelmaa sellaisille, joihin tämä kotouttamislaki vaikutti. Sitä keskimmäinen palkki kuvaa muiden maahanmuuttajalasten ennustettuja tuloja. Ja sitten toi pinkki kuvaa sitten kantaväestön ennustettuja tuloja. Eli me nähdään, että kun katsotaan, että tämä on niin kuin lähtökohta, niin näiden lasten kouluttautuminen oli heikompaa kuin muiden maahanmuuttajien. Tässä näkyy nyt sitten kotoutumissuunnitelmien vaikutus. Eli me nähdään, että tämä vanhempien saama kotoutumissuunnitelma nosti näiden lasten keskimääräisen koulutuksen käytännössä samalle tasolle muiden maahanmuuttajaperheiden lasten kanssa. Ja se, mikä tässä on nyt merkittävää, on, että TE-toimistojen resursseja ei varsinaisesti lisätty näiden kotoutumissuunnitelmien käyttöönoton yhteydessä. Eli siellä ilmeisesti näiden kotoutumissuunnitelmien myötä, niin vähän tarkemmin pystyttiin sit miettimään, että no mikä just tälle henkilölle on paras niin kuin reitti kotoutumiseen. Ja nämä maahanmuuttajat osallistuivat enemmän kielikursseille ja vähemmän niin kuin yleisille työvoimapoliittisiin toimenpiteisiin. No, se, mitä me ei tässä nyt vielä tiedetä, että mitä tässä tämän vaikutuksen taustalla on. Eli seuraavaksi me koitetaan vähän katsoa sitten mekanismeja, mitä näiden vaikutusten taustalta löytyy. Eli tässä nyt on mahdollista, että tai siis todennäköisesti liittyy vanhempien työmarkkinamenestykseen, vanhemmat mahdollisesti kouluttautuu, ja molempien näiden myötä ja muutenkin, niin sitten heidän kohtaama sosiaalinen ympäristö saattaa muuttua. Eli tämä on se, mihin seuraavaksi sitten pureudutaan. Kiitos. Kiitos paljon, Hanna Pesola. Heti ensimmäisenä kysynkin sitä, että nyt kun tiedetään, että mihin seuraavaksi aiotaan pureutua, niin miten pureutua ja miten, tai miten kannattaisi sitten pureutua ja lähteä selvittämään sitä niin kuin mekanismien vaikutusta? No, siitä tulee tietysti tulevaisuudessa lisää tietoa. Et me nyt ruvetaan tosiaan katsomaan, että missä esimerkiksi nämä vanhemmat, että mihin he päätyy töihin ja minkälaista kenen kanssa he on töissä, muuttuuko kenties heidän muuten niin kuin kohtaamansa sosiaalinen ympäristö, pystytään seuraamaan, missä he asuvat ja kenen kanssa työskentelee ja näin edelleen. Et tilastokeskus on todella yksityiskohtaiset rekisteriaineistot. Näistä voidaan sitten päästä eteenpäin. No, jonkinlaisena ehkä niin kuin yhteenvetona tuosta voi sanoa ainakin tämän esityksen perusteella, että kotoutumissuunnitelmien teko oli varsin hyvä idea, jos ja kun ne eivät esimerkiksi lisänneet TE-toimiston resursseja, plus niillä oli niin kuin näin mittavia vaikutuksia siihen, miten lasten koulutustaso nousi. Mitä sä itse ajattelet siitä, että mitä signaalia se antaa, että esimerkiksi TE-toimistossa ei tarvitse lisätä resursseja ja silti saadaan aika niin kuin isoja vaikutuksia aikaan? No, totta kai se kertoo siitä, että tämähän oli vielä tilanne, jossa niin kuin maahanmuutto oli Suomessa aika tuore ilmiö, että varmasti niin kuin tässä oli kyse ihan siitä, että ei oltu välttämättä niin kuin totuttu organisoimaan näitä asioita, mutta myöskin ihan sitä, että kannattaa niin kuin miettiä, että miten näitä asioita tehdään. Nyt sitten se, mikä tässä tietysti oli onnellinen tilanne, oli tosiaan se, että me pystyttiin jälkeenpäin katsomaan, että miten tämä vaikutti. Että se, että jos kun TE-toimistoissa tämmöisiä muutoksia usein tehdään, niin sitä ei välttämättä niin kuin aina ajatella, että nämä pitäisi tehdä jotenkin systemaattisesti ja sitten seurata tätä, että miten tämä tapahtuu. Et se olisi muista niin kuin tärkeää, että jos saadaan niin kuin isoja vaikutuksia aikaan sillä, että resursseja ei lisätä, niin mitä tahansa tehdään, niin pitäisi aina pyrkiä tekemään se niin, että pystytään sitten jälkikäteen sitä arvioimaan. Niin, jos mietitään tätä tavallaan vähän niin kuin historiallista tutkimustilosta tuotuna nykyhetkeen, me tiedetään Tilastokeskuksen muuttotilastoista, että vuosi 2016 Suomeen muutti ennätysmäärä ihmisiä muualta. Mitä sun mielestä tämä tutkimus antaa nyt niin kuin tähän tavallaan nykytilanteeseen? Millaista jotenkin, en mä tiedä, millaista niin kuin neuvoa tai näkymää?
No totta kai just sitä, että pitäisi niin kuin suunnitelmallisesti tehdä näitä asioita, ja itse asiassa just tähän niin kuin 2015 turvapaikanhakijoiden suureen määrään liittyen, niin nyt on jo esimerkiksi käynnissä tämmöisiä social impact bond -kokeiluja, tämmöisiä, että pyritään saamaan maahanmuuttajat nopeasti töihin, ja sitten heille tarjotaan siellä työn ohessa kielikoulutusta lisää, tätä vaikuttavuutta seurataan tämmöisen niin kuin kontrolloidun kokeen avulla, ja sitten vaikuttavuuden perusteella itse asiassa maksetaan tämän kokeilun rahoittajille. Eli just näihin liittyen tätä ollaan toki jo niin kuin, ollaan mietitty uusiksi ja ollaan tekemässä, mutta just mitä isompi ryhmä tässä on kyseessä, niin sitä tärkeämpää on, että me tiedettäisiin oikeasti, että mikä vaikuttaa ja kehen. Että tämähän tietysti on niin kuin erilaisia ihmisiä ja ei ole niin kuin yhtä selkeää juttua, mikä auttaa kaikkea. Kysymyksiä tulisi taas sieltä edestä, kun saadaan mikrofoni tänne. Kumpi sieltä siitä? Hienoa. Myös muut, jos haluaa, niin voi tässä vaiheessa nostaa räpylää pystyyn, niin tiedän kohta. Joo, eli Helsingin vasemmisto varavaltuutettu Outi Alanen. Mulla on ollut ilo ja kunnia tutustua YK-nuoriin. Tapasin heitä ensimmäisen kerran kaupungintalolla viime syksynä vasemmistoryhmän edustajana, ja nyt olin heitä tapaamassa vajaa 2 viikkoa sitten. Ongelma on se, että maahanmuuttajataustaisia nuoria kannustetaan lähihoitajiksi ja linja-auton kuljettajiksi. Heitä ei kannusteta esimerkiksi lääkäreiksi, otetaan tämä klassinen esimerkki, tai juristeiksi. Ja tämä tulee nimenomaan sieltä opinto-ohjaajien taholta. Maahanmuuttajataustaisen oppilaan numero 7 on erittäin hyvä, mutta kantasuomalaiselle kannustetaan vähän parantamaan tuloksia. Eli tässä on ihan tämmöinen asenneongelma. Ja nämä maahanmuuttajataustaiset nuoret, joita olin tapaamassa, niin he kertoivat, että tämä ongelma on myös heidän omissa vanhemmissaan, jotka tietysti pelkäävät, että nämä nuoret ei tulevaisuudessa työllisty. Eli tähän tarvitaan tämmöinen asennemuutos. Nämä YK-nuoret, joita olin tapaamassa Helsingissä, niin ovat tehneet nyt omaa tutkimusta ja selvitystä tästä opinto-ohjaajien kannustamisesta tai kannustamattomuudesta, niin kuin, että pitäisi olla paljon korkeammat tavoitteet, että kannustaa, että taivas on vaan rajana. Ja se valmistuu tässä nyt ihan lähikuukausina. Mä näin siitä tutkimuksesta dataa jo lähestulkoon kaiken, mutta se tosiaan vielä viilataan. Ja sitten varmaan ensi syksynä ruvetaan sitten paukuttaa sitä asiaa. Kiitos. Kiitos. Tämä on selvästi asia, joka musta tuntuu, että on korostunut jotenkin kaikissakin esityksissä, siis vanhempien aika iso vaikutus. Joo, siis mä luulen, että ihan samalla tavalla kuin, niin kuin suomalaistaustaisten lasten kanssa, niin nämä koulutuksen nivelvaiheet on ne tärkeät, missä tavallaan just näillä opinto-ohjauksella ja muulla on iso merkitys. Ja niin kuin sä sanoit, niin sehän tietysti korostuu sit siinä vaiheessa, jos tavallaan vanhemmilta ei tule sit sitä ylimääräistä potkua, että nyt kuitenkin sinne vähän korkeammalle yrität. Eli ihan samoihin asioihin varmasti just pitää keskittyä. Joo. Kiitoksia. Onko tässä vaiheessa Hanna Pesolalle vielä kysymyksiä? Jos ei, kiitämme ja siirrymme tämän tilaisuuden viimeiseen tutkijapuheenvuoroon. Se meille tarjoilee Anne-Maija Niemi Helsingin yliopistosta.